nythän minä tulin olla komeilla rattailla. Minulla on vähän huono mennyt viime aikoina. Ennen oli 6 hevosta, nyt on vain 2 hevosta. Mutta piti tehdä konkurssi täällä ensin. No, siitä sitten myöhemmin. Hyvät ystävät, oikein iloista haappakoskelaista päivää. Haappakoski on ollut minun elämässäni hienointa aikaa ja toivottavasti minun aikani on ollut myös Haappakoskelle hienoa aikaa. Siihen aikaan suomalainen järvimalmi oli maailmassa kuumaa tavaraa. Kaikkialla tehtiin rautateitä ja muita ja minäkin olen pannut alulle koko Venäjän rautateollisuuden siellä aikoinaan ja sitten Venäjän valtio tilasi minulta 10 000 kilometriä ratakiskoja, niin enhän minä siellä Pietarissa niitä perhana verkkoja saanut mitenkään aikaiseksi. Minun piti luottaa suomalaiseen järvivalviin. Ja niin minä ostin tuolta Huutokoskelta ensin pienen ruukin. Se oli semmoinen herttainen ruukki ja minä annoinkin sen nimeksi Jakateriinan ruukki, eli Katarinan ruukki, joka oli Katarina minun rakas vaimoni siihen aikaan. Kaiken maailman aikakausista ja hyvänen aika, minähän juuri eilen vasta saapuin Italiasta omalta kevätmatkaltani. Ja yhtäkkiä täällä on hyvänen aika koko seurantalon piha aivan täynnä outoa väkeä. Vai onko nyt tehtaan väellä vain joku juhlapäivä, että täällä nyt kerta kaikkiaan tällä tavalla juhlitaan ja soitellaan? Että minun mielestäni kyllä, kun minä tuossa pari kuukautta sitten vuonna 1952 lähdin ystäväni kanssa tuolta Anjalankoskelaisen ystäväni kanssa tuonne Italiaan. Huomaattehan ihanat silmälasini, italialaista muotia. Niin täällä oli kyllä minun mielestäni ihan näyttää niin kuin nuo männytkin olisivat kasvaneet puoli vuosisataa tänä aikana. Ja hyvänen aika, kun karjakaan ei ole tuolla pellolla. Nyt siellä on kylläkin uljaita hevosia, mutta kuka kertoisi minulle, missä minun ratsuhevoseni on? Ja entäs tehtaan hevonen Luukas? Onko hän tallessa? Minulle he ovat hyvin tärkeitä. No siellähän se Luukas menee. Hei, hyvää matkaa sinne. Ole reippaasti. Mutta todella, minä kyllä sitten tarvitsen.